No niin, nyt ollaan menossa tekemään vesikaton kuntotutkimusta dronin kanssa ja yleensä tämmöisissä kuntotarkastuksissa tilaajana on taloyhtiöt, mutta tietysti voihan niitä tilata kaikki muutkin. Mutta nyt tässä tapauksessa kiinteistö on mahdollisesti vaihtamassa omistajaa ja tämä tarjoaja halusi päästä parempaan käsitykseen tämän vanhan kiinteistön katon kunnosta. Ja koska se tietysti vaikuttaa hänen tarjoukseen, niin nyt ollaan semmonen menossa tekemään. Ja tää on itse asiassa hauska testi myös muutenkin. Mä kuvaan tän kaiken nyt mun kännykällä. Yleensä mä oon käyttänyt tähän puolijärkkäriin, mutta nyt menin hankkimaan uuden kännykän OnePlus 12 ja haluan testata senkin video-ominaisuuksin, niin katsotaan tuleeko aivan kuraa vai ihan hyvä matsku sittenkin. Kato, bensa on alle 1,8. Vois käydä tankkaa kotimatka. No siellä on kyllä oikein niinku tullut läpi jo. Joo, tän tulee köynnöksen sisällekin oikein. Joo. Tuossa toi vaakamallinen kosteusrivi, niin se on just tuossa naularivin kohdalla, missä toi pelti on pistetty kiinni. Onko nyt parin päivää satanut? Ei viikonloppuun sadellut? Mä en ois Umpikaten Lapista perjantai. No ei täällä ainakaan käsin kosketeltavaa märkää missään kohtaa. Käy vähän vielä tuolla ylempänä. Yleensä näitä vesikaton kuntotarkastuksia tilaa isännöitsijät kerrostaloihin ja muihin korkeisiin taloihin, minne on vaikea päästä tai on muuten vaikka vaarallisia paikkoja kävellä. Mutta nyt tässä tilanteessa toi kiinteistö on niin vanha ja se katto on mahdollisesti niin vanhassa kunnossa, että siellä ei yksinkertaisesti ole mahdollista kävellä. Ja tietysti tarvittiin taas nostimen. Ja nostimestahan aiheutuu sen verran kuluja, että tarkastuksen hinta nousee yleensä tonnin paikkeille ja tässä tapauksessa niin puhutaan muutamista satasista. Niin tämmönen on jopa kannattavakin tilata vaikka talokaupan yhteyteen, jos on katon kunnosta huolissaan. Siinä se tarkastus nyt sitten oli ja kyllä pakko sanoa, että mä olin enemmän huolissani, kun mä olin perehtynyt tuohon raporttiin 5 vuotta aikaisemmin tehtyyn kuntokartoitukseen ja raportissa oli muutamia valokuvia, vähän kuvausta, että kunto on aika huono. Siellä sisällä puurakenteissa oli tummentuneita paikkoja, mitkä sitten tietysti kieli vanhoista vuodoista tai nykyisistä vuodoista, mutta kun ei nämä tummentuneet paikat ollut käsin kosketellen märkiä, niin ei siellä ainakaan ole ihan vastikään vuotanut, kun kuitenkin viikonloppuna sato aika kovin. Niin se paremmassa kunnossa kuin mä luulin, että kaikki rakenteet oli kuivia, runkorakenteet varsinkin ei ollut oikeastaan edes tummentuneitakaan ja ei ollut mainittavaa tunkkasta hajua. Tietysti vanha puurakennus siellä nyt lakka siellä ehkä tuoksu, mutta ei ollut tunkkasta hajua. Että voi olla, että ei ole homettakaan ole. Että kyllä mä pelkäsin paljon pahempaa, mutta aika vähällä päästiin. Ei katostakaan löytynyt kuin 1 reikäpaikka. Muutamia huomioita tietysti, mitkä raporttiin pitää kirjoittaa, mutta se on sillä tehty. Nyt vaan nämä raportti puhtaaksi ja lähetetään asiakkaalle, niin homma on sillä selvä. Ei tää tämän vaikeampaa ole kuin se nossaa.